Eli olutjuhlat on nyt viikonloppuna Iisalmessa. Ja minä sinne arvon kaksi vappaa lippua. Ja ne kääpi niinku torstaille tai perjantaille. Ja tuota, pottudokmikumakukeipmalle.com on se osoite, mihin voi laittaa. Sitten perustelut, minkä takia juuri sinä haluat lipun sinne olutille. Ja tuota, se päätää, että on ainut tapahtuma niin Iisalmessa, millä sitä porukkata sitten on siellä. Populata on aina yleensä satoa tai paista. Ja näin. Tässä on sitten perjantai-essintyjä, tuota tulee kuin lämpäri. Steven Seagulls on mikä lie ja sitten on Irina ja Elastin. Ja laavantaina on Turisas, tuokki taitaa olla joku lämpäri ja sitten on Arttu Viskari ja Jari Sillanpää. Semmoset essintyjät siellä on.